Heipä hei arvoisa videon katsoja Pölinän saunassa. Ja nyt tulee taas astetta tällaista vakavampaa puhetta. Nimittäin minä ja alkoholi. Tästä muuten pitää sitten kiittää erityisesti Petri Rantaa, eli kuvalautalaista, joka tämän aiheen on aloittanut. Eli puhuu siitä, miten se alkoholi vaikuttaa omaa elämäänsä. Ja tää on mun mielestä sellainen juttu, mihin munkin pitää tarrata Pölinään saunassa, koska täällä nyt puhutaan aika paljon yleensä tällaisista hieman syvällisimmistä asioista. Niin mennään siihen, että miten minä ja alkoholi. Mä en tiedä, mä oon ehkä joskus tällaisen keskustelun jo pitänyt. Olisiko ehkä jopa Pölinään saunassa, en muista. Mutta asiat on saattanut muuttua siitä, jos olen tällaisen pitänyt. Nimittäin ihan heti heitetään tällainen juttu, että mä olen lopettanut alkoholin käytön. Joo, ottakaa siitä vähän sulateltavaa. Ja mä kerron nyt tässä näin, että miten tää homma menee. Ja sen mä sanon, ennen kuin lähdetään tarinaan, niin mä en ole absolutisti. Eli mä saatan juoda kyllä, mä en kieltäydy. Mä kieltäydyn vaan tällaisesta perinteisestä juomisesta, tavallaan niin kuin syyttä juomisesta. Eli niin kuin, kun ei ole syytä, aihetta juhlia tai ei ole surua tai jotain, niin ei mun tarvi silloin sit sitä juodakaan. Mutta lähdetään nyt tarinaan. Joo, eli mä olen juonut koko aikuisikäni. Ja sen moni tietää. Ja mulla on aina ollut siinä pieni semmonen niin kuin status siihen taustalla. Että niin kuin, mun täytyy juoda, jotta mä voin olla se tyyppi, joka mut tunnetaan. Mä kuulun semmoiseen skeneen, tai kuuluin sanotaan näin, jossa niinku se alkoholi oli nuorena aikamoinen juttu. Eli muista vanhimmat katsojat Irkistä, niin Dylo Buse oli enemmän kuin useasti siellä kanavilla sitten, mutta siinä oli vähän sellainen, niin kuin, että kyllähän se nyt täytyy, että sitä nyt vähän odotetaan, että koska se Janne vähän sekoilee ja näin poispäin. Eikä siinä mitään, se oli ihan kiva. Mut sillä niin kuin, miten tavallaan se sitten niin kuin loppupeleissä on mua ohjannut, niin siitä alkoholista tuli sellainen isompi tyyppi. Sillä niin kuin, että se oli vähän näin, että viikonloppuisin, niin on se ollut töitä tai ei, niin viikonloput on pyhitetty juomiselle. Oli syytä tai ei. Niin silloin haettiin joko mäyräkoira tai nykyään niin sanotusti laatikko. Niin se oli sitä. Eli se oli aina perjantaina ja sitten sunnuntaina lopeteltiin. Tai sunnuntaina maattiin rapulaa, koska lauantainakin maattiin rapulaa, mutta sitten illalla oli taas, niin kun taas energioita lähteä uudelle kierrokselle. Ja se oli hauskaa tiettyyn pisteeseen asti, kunnes siitä tuli sitten sellainen, niin kun, nyt tämä on taas tätä. Tai oikeastaan niin kun sä jätit menemättä joihinkin asioihin, koska sun piti nyt ottaa kaljaa. Ja siitä tuli semmoinen aika määräävä tekijä elämää. Silleen ei sitä arkisin pahemmin silloin nuorena vielä niin kuin juonut, mutta siis perjantai, lauantai, niin tosiaan syyttä suotta, niin haettiin sitä humalaa. Olihan se siis kivaa joo. Tavallaan se oli kivaa. Et sit sen ensimmäisen pahan kaljan jälkeen, niin se rupesi aina vaan enemmän ja enemmän sit helpommin tippumaan ja sit sitä oltiinkin taas kivassa tilassa ja touhuttiin kaikenlaista. Yleensä ei mitään pahaa, mutta siis semmoista, että se totta kai häiritsi sitä omaa kasvua jollain tavalla. Mut joo! Nyt mä kerroin tosta, että miten toi lähti silloin. Mä olin 2 päivää ennen 18 mä join ensimmäisen kännin. Ja mä join sen pubissa, ravintolassa. Koivupubissa.
Koivukylässä vuonna 1998. Joskus se oli siinä elokuun taitteessa. Ja tosiaan joo, siinä mielessä aika sivistyneesti aloittanut, että ensimmäinen humala tosiaan tehtiin valvotuissa olosuhteissa ravintolassa. Joo, no se sisäänpääsyjuttu on, sen saa joku toinen kertoa, mutta kuitenkin sillain se sitten tapahtui, se oli ihan hauska juttu. Mut mennään siihen nyt, niin kun, että minkälaista tämä alkoholin käyttö on ollut, sanotaan nyt viime aikoina sitten. Kun mä oon nyt työelämässä ollut jo useamman vuoden, eli koko ajan on niin kun alkoholin käyttö vähentynyt. Ja oikeastaan kun mä muutin tänne Jokioisillekin, niin siinä ei enää ollut sitä viikonloppujuomista. Että siitä on jo niin kun, että se tavallaan niin kun tasaantui aika paljon, tai vähentyi, ei tasaantunut, vähentyi semmoinen juominen. Mutta sit saattoi olla sellaisia, että 1-2 keskellä viikkoa tai tiistaina tai maanantaina rupesi juomaan, kun ei ollut töitä, niin ketä se nyt estää? Tai mikä sua estää sitä ottamaan sitä kaljaa sitten? Ja se alkoi silloin jo tuntua sellaiselta niin kuin painostavalta, että niin kuin sen alkoholin käyttö on painostavaa, semmoista tosi niin kuin raskasta. Ja se painostus tulee nimenomaan niin kuin muista ihmisistä, joiden kanssa sä sitä alkoholia sitten nautit. Ja silleen niin kuin, tämähän oli varmastikin enemmän mun pääsisäinen juttu, että ne muut vaatii, että mä juon. Mutta kyllä se oli vähän sellainen juttu, niin kuin, että jos joku sanoo mulle, että käys hakee kaljaa, tai käydäks hakee kaljaa, miten vaan. Niin kyllä mä sit menin. Et siihen ei niin kuin paljon vaadittu sitä, että hei Janne, lähdetkö ottaa kaljaa. Mä lähdin tosi herkästi. Ja usein tein sen myös itse, että saatoin sit soittaa. Tai jos oli siinä hollilla, niin sanoo, että nyt tekis mieli kaljaa. Vaikka ei välttämättä edes tehnyt mieli kaljaa. Sitten oli muutama sellainen kaveri, jopa sukulainen, että niin kuin, eihän niiden kanssa voinut edes olla, jos et sä juonut. Et niinku, jos sä oot ton naaman kanssa tossa noin, niin kyllä täytyy olla kalja. Se oli tosi hassua, että tällaisia niinku juttuja tuli. Ja se painostus niinku kasvoi koko ajan silleen, niinku, että se oli silleen niinku ulkopuolelta tulevaa semmoista niinku vyöryä. Et sun täytyy nyt ottaa, että noi loukkaantuu, jos et sä ota. Ne ei tykkää, jos et sä ota. Sä et tykkää niistä, jos et sä ota niiden kanssa tai jotain tällaista. Niin kuin, mun pääni sisällä kävin tällaista niin kuin kamppailua. Ja se oli niin kuin aika hurjaa, että niin kuin, mulla tuli stressiä siitä, että kun nyt ei ehkä huvittaisi juoda, mutta en mä nyt oikein voi sanoa eikä. Joo, joskus tää meni näin. Hullusti. Mutta sit hypätään taas aika paljon, koska tässä nyt ei ole mitään miljoonia tunteja aikaa pölistä, niin mä halusin myös vähän heittää löylyä. Mennään sit siihen, kun mulla alkoi noin työt täällä Jokioisilla. Ja oikeastaan siinä kohtaa mä rupesin sit ihan sanoa ääneen, niin kun, että Mä en nyt sit juo. Mä en halua olla kännissä. Mä en halua pilata viikonloppua sillä, että niin kun mä makaan krapulaa, kun sit on taas koko viikko töitä. Et niin kun piti rupea ihan sanomaan stoppi, että kyllä mä nyt joudun valitsemaan ton työn mieluummin kuin sen, että mä nyt pidän teille en tiedä mitä, mutta kuitenkin, että mä olisin siinä yksinä pöydän päässä. Et ei. Ei enää. Et ei ainakaan tällä vauhdilla. Ja se vähentyikin. Kyllä niinku porukka alkoi tajua sitä niinku silleen, niinku, että ihan aina ei sitä Jannea pyydetä sitten. Tai ei soitella ja niinku yksi vaan sillä, että nyt tuu ottaa kaljaa meidän.
Kyllä mä sen ymmärrän, niin kuin, että mä oon varmaan ihan kivaa seuraa siinä. Eikä siinä sen. Se oli mulle niin kuin, just sitä, niin kuin, että se koko ajan vahvistui tavallaan se ajatus, niin kuin, että mä en enää halua tällaista niin kuin, tarpeetonta juomista, se on tyhmää. Kyllä mä vielä känniin tuun ja se on sit kivaa, kun se on siinä pisteessä, että mä oon kännissä. Mutta sitä piti vähentää ja vähensinkin sitten. No, sitten mentiin eteenpäin taas vähän sen ja sitten alkoi tulla just näitä, että kun ei enää tavallaan pyydetty semmoiseen tiettyyn porukkaan ottaa kalja, niin kuitenkin vielä se kaljahammas oli aika vahva. Ja mä rupesin nostaa kotiin. Mä juon yksin. Ja se oli niinku ihan kauhea virhe. No, sitä ei kestänyt onneksi kauan. Sit se kesti varmaan yhden kesän verran. Ja onneksi se loppui tosiaan se yksin juominen. Se oli ihan hullua. Mut sit siitä alkoi tulla tällaisia niinku, että kun justi toi mun enokin muutti tohon naapuriin, niin sitten tuli tällaisia niinku arkijuomisia. Et saattoi olla niinku, että illalla saatoin juoda 8 kaljaa vaikka keskiviikkona tai tiistaina. Ja sit niinku se alkoi mennä silleen just, ja sit oli niinku näitä perjantai-istumisia, mitkä kesti pitkälle lauantai-aamuun johonkin 8-10 aamulla. Ja sit nukkumaan. Ja sitten oli niinku 2 vuorokautta siinä niinku se lauantai ja sitten se sunnuntai meni niinku ihan täysin maatessa. Ihan täysin hukkaa. Ja ne niinku sitten, siihen mä nyt sitten, on niinku mun edellinen tämmönen raju lopetus oli just se, että nyt loppuu arkijuominen. Eli niinku kirjaimellisesti se turha juominen. Et mitään, jos ei ole ihan kunnollista syytä, ei itse keksittyä syytä, vaan kunnollista syytä ottaa kaljaa, niin sit sä et ota. Et näin on asiat. Ja mä pidin sen, ja sitten tuli tää niinku, että kun tässä ei oo itse asiassa kuin muutama hassu. Eikö tässä ole viikko? Viime viikon perjantaina, kun se nyt oli, niin mä join viimetteeksi. Sitä ennen mä olin ollut puhtaasti noin 3 viikkoa juomatta. Siis nyt kerron tästä niin kuin nopeasti nämä mun vaiheet. Ja okei, aika kiva juttu. Hei, 3 viikkoa juomatta, sitten tuli tällainen, niin kuin, että juhlittiin sitä mun valmistumista. Ja jos se nyt semmoinen on, no mä sain todistuksen, että kai se on valmistu, en mä tiedä. Ja juhlittiin sitä, se oli vähän semmoinen tekosyy, mutta ihan kiva, syötiin siinä ruuat ja otettiin muutama kalja, mutta heillä se jäi siihen, mutta sit mä jäin tuonne ravintolaan vielä istuskelemaan ja juomaan. Ja mä olin silleen niinku, että ihan sillä asenteella, että nyt kun on lähetty, niin juodaan nyt tää nyt sit tää känni tavallaan poiskin. Ollaan tässä kännissä niin kauan kuin sitä kestää. Sitten kävi ihmeen kaupalla sellainen juttu, että vaikka mä en ollut juonut siellä kuin 4 tai max 5, niin sitten mulle sanottiin, että mulle ei tarjoilla enää. Mikä oli, siis se oli niinku aikamoinen niinku mahtava juttu. Totta kai mä siinä mukamassa niinku loukkaannun, että miten dietä mä oon juonut kuin pari. Mä olin kova ääninen kuulma siellä ja näin. Okei, no selvä. No syy on mikä tahansa, mutta se oli hyvä, että semmonen syy löytyi henkilökunnalta. Että iso kiitos siitä. Niin mun juominen stopattiin siellä, mä join siellä sitten muutama sitruunaveden ja lähdin siitä sitten kauppaan. Ja sitten mä kävin äidille kaupassa, niin mä pysähdyin siihen äidille, mä otin muutaman kaljan pöydällä ja sitten mä menin kotiin nukkuun. Ja sen jälkeen ei oo jälleenkään niinku mikään kalja maistunut. Mut mennään nyt siihen, niinku mikä mut oikeesti niinku tähän on vetänyt silleen niinku se, nämä viimeaikaiset juomiset, justiin silloin kun oli näitä arkijuomisia sellaisia, niin ja sitten kun on ollut tällaisia muutamia tapahtumia, viimeisin oli justiin se, viime kuun alussa oli jokeripeli täällä Forssassa, ja mä olin siellä täysin sekasin, siis mä join siellä niitä 9 euron
lisardikaljoja ja ne oli vielä kaikille pahoja ja mä join niitä. Tai en mä muista, olis ne lisardia, mutta jotain kuitenkin ne oli. Mä menin ihan sekaisin siellä. Mä kaadoin kaljalla maahan ja kaikkea. Niin kun, ei hyvä juttu. Sen piti olla ihan erilainen ilta, mutta mä niin kun mokasin sen ihan täysin mun juomisella. Ja se oli niin kun se viimeinen stop. Se oli se viimeinen. Kun mulla on nyt ollut näitä tällaisia niin kun tapahtumissakin olleita juomisia, niin mä muutun aivan erilaiseksi. Niin kun sen olen minä. Sen oon minä. Ja siinä on niin jännä silleen, niin kun, että mä nykyään myös unohdan. Mä en muista aamulla enää, mitä mä oon silloin kännissä touhun. Siis nytkin, kun mä olin tuolla kuppilassa, niin mä en muistanut ollenkaan, mitä tapahtui sen syömisen. Tai oikeastaan siinä, kun kaverit lähti ja mä jäin sinne. Ja sit siinä, kun mulle sanotaan, että mulle ei enää tarjota. Mä en muista, mitä mä oon siinä välillä tehnyt. Mä en muista mitään, mitä mä oon siinä, kun mä oon istunut, niin mitä mä oon niin touhunut tai sanonut kenellekin. Mä en muista mitään sellaista. Ja tää on niin kuin ihan tosi outoa. Siellä, yhtä lailla siellä matsissa sitten viime kuun alussa, niin mä en muista sieltä sisältä paljon mitään tapahtumia. Mä en muista mitään. Et niin kuin, siinä kohtaa, kun mulla menee muisti, niin tulee tää joku toinen tyyppi tavallaan niin kuin minulla. Mä tiedän, että tämä kuulostaa naurettavalta, mutta siis jotain outoa siinä on. Sillä kohtaa justiin, kun mä menetän sen muistin, niin tapahtuu ne hölmät jutut. Ja jos mun juominen on nykyään semmoista, että niinku mä vaan hölmäilen ja sikailen ja örmyän ja mä en edes muista sitä seuraavana päivänä, niin mitä järkeä siinä juomisessa enää on silloin? Ei mun tee mieli juoda enää kaljaa, kun mä tiedän, että musta tulee joku idiootti. En mä halua enää sitä. Nämä viime kerrat justiin, kun muisti on mennyt, niin on niin kuin vahvistanut sitä ajatusta silleen, niin kuin, että nyt ero tässä. Nyt sun täytyy lopettaa. Ja näin mä nyt teen, koska mulla ei ole minkäännäköisiä, mulla ei ole kaljahammasta enää. Sitä ei kolota. Et se on varmaan irronnut nyt. Miksi mun pitäisi juoda? Mä en saa siitä mitään muuta kuin väsymystä ja muistimenetystä, mikä tietenkään tässä jäsenä ole. Enää ole kovin terveellistä. En mä edes tarvi. En mä koe, että kun oli raskas päivä, niin pitää ottaa kalja. Ei, mutta sitä oikeasti sitä sitruunavettä. Se on aika hyvä. Ei sen tarvi olla kalja. Se on vaan sellainen niinku tavallaan semmoinen ajatus, mikä on niinku juurrutettu tonne päähän, että silloin täytyy ottaa. Et se on niinku semmoinen, että niin kuuluu tehdä. Paskat. Ei sitä tarvi. Ja sit on niinku tää, moni ei vielä tiedä sitä niinku, että tää video on myöskin vähän sinä, että semmonen viesti useammallekin tässä näin, että nyt mä en enää tuu. Et jos ei ole joku sellainen isompi juttu, niin mä tuun kyllä ja sit juodaan ja kaikkea. Ja mä, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, mä en oo absoluutisti, musta ei tule absoluutistia ikinä. Et mun ainoa periaate on se, että mulla ei ole periaatteita. Se, että mä en tee tätä periaatteellisesta syystä, mä teen tän niinku ihan oikeasta syystä. Että mä menetän muistini ja mä sekoilen. Ja siitä tyypistä ei tykkää kukaan. Mikä musta tulee. Ja niin, ei mua kannata niinku ihan minnekään iltoihinkaan enää niinku ottaa, koska mä en edes tiedä, mikä mä oon silloin. Mä en tiedä. Niin, en mä enää. Se viinapiru on ilmeisesti aika voimakas minussa. Niin, se on nyt sitten taltutettava tällä tavoin. Nyt pidetään taukoa. Todellakin vaan jossain tietyissä tapahtumissa, niin kyllä joo, ilman muuta. Kun on syntymäpäiviä, on jotain, iloa, surua, niin joo. Ja
saatan mä joskus ottaa ihan vaan niinku, että miksei välillä. Mut se, että se olisi sellaista, itse asiassa en. Toi oli vähän hölmösti sanottu, koska se on tavallaan niinku veis koko videolta pointin, mutta siis ei. Mä en siis en enää mitään arkisia juo. Et ne on niinku ohi muuta. Mä en koe semmoista halua, mä en koe semmoista tarvetta, että mun pitäisi olla kännissä. Mä en halua enää. Se on koettu. Monet ei tätä asiaa saavuta koko ikänsä aikana tai elämänsä aikana, mutta mulla se tuntuu nyt siltä silleen, että se on nähty. En mä koe enää siitä. Mulla on monta vuotta jo se, että ei se kaljottelu aiheuta mulle mitään muuta kuin turhaa väsymystä, turhaa sekavuutta. Semmosta niinku näinä vuosina, jos me ollaan nyt jo tavallaan sillä toisella puolella elämää, miten se nyt sanotaan, niin mä voisin ajatella näin, että yhtäkään päivää ei ole enää varaa hukata. Mä haluan olla tuottosa, mä haluan tehdä koko ajan jotain, mä haluan olla mukana asioissa. Sitä ei ole silloin, kun sä lauantai ja sunnuntai makaat. Silloin sä et ole tuottosa. Silloin sä et saa aikaiseksi mitään. Sulla on vaan paha olo. Sun kroppas kärsi. Nyt kun mä oon ihan oikeesti 3 viikon aikana, niin mun maha on pienentynyt ihan älyttömästi. Siis ihan oikeesti, se on käsittämätön. En näet. Mut se on ihan käsittämätön silleen, että se kalja on ollut pelkästään ilmeisesti se isoin syy, minkä takia mä oon niin turvoksissa ollut tossa viimeiset vuodet. Mut nyt se loppu. Tiedä sitä, missä kunnossa mä oon 1,5 vuoden päälle. Toivottavasti sulla on vielä henki piisiä. Mä kyllä haluan olla tällä pallolla aika kauan. Että silleen, että mulla ei ole mikään kiire pois täällä. Enkä mä sitä sano, että se juominen nyt aiheuttaa mitään tommosia, jos se nyt ole ihan idiootti sitten. Mutta jos sä juot kaljaa silloin tällä, niin sen kun juot. Ja mä en tosiaankaan rupea tätä iskeä muille, niin kuin, että hei, mä en ole sinun ystävi, jos et lopeta juomista kuulee. Jeesus. ei mitään semmoista. Vaan siis, tää on mun juttu. Et mulla on nyt tällainen vaihe tässä tulossa elämää, että mä en halua juoda. Niin pitäkää se nyt mielessä, että mä niihin illanistujaisiin vaan tuu. Ainakaan juomaan. Mä voin tulla sinne, kyllä. Mut se mun täytyy sanoa kans, että mä en oo nyt vielä valmis esimerkiksi semmoseen niin NS-kännipuheluihin. Et nyt mä en vielä jaksa sitä, mutta kun tää tilanne tässä mulla tasaantuu, niin kyllä mä sitten alkaa se toleranssi niitä juopuneitakin kohtaan sitten enemmän tietenkin paranemaan. Niin. Mut nyt jo ei, musta ei nyt irtoa mitään oikein silloin, että jos kaveri on kännissä siinä puhelimen toisessa päässä, niin mielellään nyt ei sellaisia, että se on ihan eri asia sitten, kun mä oon kylässä ja silleen, sehän on tietenkin mut just tämmönen puhelu. Niin siinä kohtaa mä justiin haluan olla se, mä teen jotain tuottavaa jossain, mä säädän jotain juttuja, mä teen videoita, mä teen studiota, mä rakennan sitä nyt ihan kovaa vauhtia tosissani siellä. Ja kaikkea tällaista näin, ja sitten tulisi, että pölytetäänkö tässä näin, kun mä oon vähän kännissä. No ei nyt ei pölytetä. Laittakaa se viesti ensiksi. Ei sanokaa, että olisi kiva pölyttää, kun mä oon ottanut kaljaa. Katsotaan sitten, mä saatan soittaa takaisin. Mutta en aikaisin. Että siis en edes vastaa perjantai-iltaisin, jos tulee 9 maissa puhelu. Niin voin olla aika varma siitä, että en tule vastaamaan. Tai voit olla aika varma. Säästetään molemmat toisiltamme aikaa ja jätetään ne puhelut nytten. Vähäksi aikaa ainakin pois. Mä voin tehdä sitten päivityksiä jonnekin tonne mun sosiaalisiin medioihin, että nyt mä olen valmis sit kuuntelemaan teidänkin pölinöitä sitten, kun olen siinä tilanteessa. Mut nyt en vielä, antakaa armoa. Ei kai siinä. Hei, kertokaa ihmeessä, miten te olette pärjännyt alkoholin kanssa ja onko teillä ollut tällaisia kummallisia juttuja viime aikoina niin kuin mulla, että mitkä tavallaan on säikäyttänyt mut lopettamaan hetkeksi aikaa. Onko viinapiru kasvanut teissä? Joo.
täältä tähän. Nyt mä lähden saunomaan. Voi herra jestas, mä oon odottanut tätä viikon. Nyt mä menen saunomaan. Ei vaan kaljaa, miettikää, ei edes saunakaljaa. Mulla on pepsiä tuolla, ei ole maksia. Pepsiä tuolla noin. Odottamassa. Nyt mä menen kyllä ottaa aikaan siitä huika ja sitten mä tuon tähän saunomaan. Eli. Täältä. Tähän.